Eli fysiikkaa leluilla yläkoulussa ja lukiossa. Eli tässä työryhmämme pohdintoja. Ensinnäkin herää varmasti kysymys, että fysiikan lelut, mitä se tarkoittaa. Eli koko projektin yksi idea on ollut se, että koitetaan herättää kiinnostus. Tässä oli yksi meidän välineistä, eli puhutaan Levitronista. Lelu on varsin vanha keksintö ja sitä on käytetty aikaisemmin ehkä Jenkeissä enemmänkin kuin Suomessa. Ja me ollaan nyt sitten tuotu niitä osin suomalaiseen opetukseen, suomalaisiin kouluihin. Ensinnäkin jos pohditaan, että mitä se fysiikan ja erityisesti fysiikan ilmiöiden oppiminen on, meidän kokemuksen perusteella se on hyvin paljon käsillä tekemistä, kokemista, tuntemista. Mikon kanssa ollaan molemmat käytetty hyvin paljon keskustelua, eli pyritään oppilaiden, opiskelijoiden kanssa keskustelemalla saamaan aikaa johtopäätöksiä. Toisaalta kuuntelemista, sitten jo alustuksessa puhuttiin näkemisestä, eli tietenkin myös näkemistä, mielikuvia ja sitten myös lukemista. Meillä oli projekti, joka alkoi vuonna 2000. Pari vuotta sitten, sanotaan näin. Ja Mikko oli USA:ssa opettajavaihdossa ja siellä tutustui uusiin tapoihin tai erilaisiin uudenlaisiin tapoihin havainnollistaa fysiikan opetusta. Ja Mikolla on jo aiempaa kokemusta. Joo, varmaan 10 vuotta ehkä. On ollut hirmu kiinnostunut näistä erilaisista välineistä, tämmöistä leluista. Amerikassa sanotaan physics toys. Nyt saatiin läpi tämä sana Suomeen, että se on fysiikan lelut, eikä havaintovälineet, me ihan lelut. Eli tavoitteena oli löytää sellaisia välineitä, joilla havainnollistaminen on helppoa ja varsin nopeata. Ja mielestämme siinä suhtkoht hyvin myös onnistuimme. Kovasti puhutaan ilmiöpohjaisuudesta. Nykyisiä uudet OPSit tulee 2000, tällä tietoa ilmeisesti 2016 astuu jossain määrin voimaan ja siellä puhutaan ilmiöpohjaisuudesta. Me ollaan tehty yksi näkökulma tai lähestytään sitä ilmiöpohjaisuutta yhdestä näkökulmasta ja se nyt on tässä tapauksessa fysiikan näkökulma ja taas luvassa pieni video. Eli tässä yksi näistä meidän välineistä. Siinä ei ole mitään lankoja eikä muuta. Nyt lähdetään miettimään, että mitä siellä tapahtuu. Mitä siellä pullossa, minkä takia se sukeltaja sukelsi, minkä takia se nousi pintaan, minkä ihmeen takia se pysähtyi siellä keskellä matkaa. Kaikkein tärkeintä tässä on just saada oppilaan kiinnostus heräämään. Vähän semmoinen ihmettelevä katse, niin kuin tässäkin luokassa vähän nyt tuli, että ihmetellä, että mitä tapahtuu. Ja se on se kaiken ajattelun oikein se perusta. Saa oppilaat miettimään. Joo, ja tämän lisäksi, että näillä pystyy hienosti opettamaan fysiikan ilmiöitä, niin yläkoulussa erityisesti on itse käyttänyt myös motivointiin. Eli pystytään tavallaan, vaikka aihe ei ihan täsmälleen olisi se, mitä lelulla voidaan opettaa, mutta sillä pystytään motivoimaan siihen fysiikan opiskeluun ihan eri tavalla. Jos mietitään tuota edellistä, niin siellä mahdollisesti herää kysymys, että onko paineella jotain merkitystä? Ensimmäiseksi kaikkiaan epäilee, että siellä on lanka. Mutta mitään lankaa siinä ei ole. Ja nyt se livenä tehtynä, niin se olisi vielä pykälään vaikuttavampi. No sitten mietitään, että onko siellä painetta. Se on nestettä, asia selvä. Voidaan lähteä pohtimaan, että paine ja voima, ne liittyy toisiinsa.
liittyykö, onko tässäkin nyt joku voimalla joku rooli. Voidaan pohtia tiheyden näkökulmasta, milloin kappale kelluu, milloin se uppoaa, milloin se leijuu siellä nesteessä. Ja siitä päästään aika näppärästi myös nosteen käsitteeseen. Eli milloin, no samasta näkökulmasta voidaan pohtia sitten esimerkiksi no, Arkimedeen lakia. Eli oikeastaan koko paketissa on idea se, että yhdellä lelulla saadaan tuotua siihen opetukseen monta, tai ilmiöön monta näkökulmaa. Tai sitten toisaalta yhteen isompaan kokonaisuuteen saadaan tuotua monilla eri leluilla erilaisia näkökulmia. Eli koitetaan koota se ilmiö näiden lelujen avulla sillä tavalla, että me saadaan itse asiassa niistä pienistä osista saadaan koottua se kokonaisuus, joka sitten tavallaan on lähempänä sitä arkielämän tilannetta kuin se, että me mietitään yksittäin esimerkiksi pelkästään painetta tai yksittäin pelkästään voimaa. No, fysiikkaa pystyy demonstroimaan, sitä pystyy opettamaan myös muunlaisilla välineillä totta kai. Ja en mä sano niin, että tämä on ainoa tapa, vaan totta kai itse myöskin, tai itse ainakin opetuksessani käytän myös totta kai muunlaisia välineitä. Mutta näihin, erityisesti näihin valittuihin leluihin liittyy muutamia sellaisia selkeitä etuja, mitä ei ehkä muissa välineissä niin hyvin tule esiin. Eli jo alussa puhuin kiinnostavuudesta ja innostavuudesta, tai todettiin, että se on kaiken A ja O, herätetään kiinnostus. Ja innostavuus liittyy siihen, että minulla on yksi käytännön, tai itse asiassa joka kerta kun käyttää fysiikan leluja oppitunnan ilmiön opettamiseen, niin opettaja joutuu käyttämään myös seuraavan välitunnin siihen leikkimiseen niillä leluilla. Eli sinne ja oppilaat jää spontaanisti sinne luokkaan tutkimaan niitä välineitä ja miettimään vielä vaikka se, tavallaan se lelun fysiikka olisi purettu, mutta silti se lelut on sen verran niin kuin kiinnostavia oppilaan näkökulmasta ja ehkä uudenlaisiakin, että se herättää hyvin paljon kiinnostusta. Tämä ihme ja kumma toimii myös lukiossa, että sielläkin välitunneilla leikitään. Joo. Leikitään vielä oppilaiden kanssa näillä eri välineillä. Siinä ja kahvikupit jää vähän sille niinä päivinä. Nyt on myös tänä syksynä törmännyt siihen, että oppilaat tulee koulupäivän jälkeen. Tulee fysiikan luokkaan vielä, mitä jäänyt joku asia vaivaamaan ja sitten he tulee vielä pohtimaan, että mitä jos se tekee näin ja no, palataan siihen. Meillä on Mikon kanssa kumpikaan oikeastaan sellaisia askartelijoita ja se on yksi sellainen, mikä leimaa aika monta fysiikan hyviäkin demoja, leimaa se, että niihin valmisteluun kuluu hirmuisesti aikaa. Ja yhtenäiskoulussa opettaessa yläkoululaisten luokanvalvojana huomaa usein, että päivät on todella kiireisiä. Eli se aika, mikä demonstraatioiden valmisteluun on varattu, on käytännössä yksi välitunti ennen sitä oppituntia. Ja sitten jos siinä välitunnilla selvittääkin oppilasasioita, niin silloin valmisteluaika jää hyvin lyhyeksi. Ja toinen, mikä on hyvä juttu, niin jos tunnilla tulee joku kysymys, niin voi ottaa takahuoneessa leluja ja tehdä saman tien sen demon ja selittää, miten asia on jonkun havaintovälineen avulla. Sitä ei tarvitse erikseen valmistella. Valmisteluun menee se 30 sekuntia ja sitten voi tehdä jo demon. Joo. No sitten koulujen taloudellinen tilanne ei ole mahdottoman vahva tai kaupunkienkaan, niin silloin yksi meidän näkökohta, kun me lähdettiin kokoamaan tätä pakettia, oli myös se, että hinta pysyy kurissa. Eli koetaan saada, kerätään sellaisia välineitä pakettiin, jotka pystytään kouluille myös hankkimaan. Eli ehkä siihen viitataan myös, voidaan puhua, että koettiin koota koko paketti. Eli yläkoulun paketti käytännössä tarkoittaa sitä, että siinä on koitettu kattaa ne osa-alueet, jotka on aika hankalia demonstroida kouluista ehkä nykyisin löytyvillä välineillä. Lukiossa on oikeastaan sama juttu, että paljon oli semmoisia demoja, joita ei osannut demota. Ja sitten löytyi semmoisia välineitä, että tosiaan niin kun sai ihan uutta intoa opettajakin, että tämänkin voi näyttää jollakin tavalla. Ei ole pelkästään teoriaa ja kaavaa, vaan että pystyy näyttämään helposti sitten oppilaille ne asiat, mitä haluaa näyttää. Sitten puhutaan edelleen, jos viitataan tuohon edullisuuteen, niin edullisuuteen liittyy usein sellainen, kun
sellainen ajatus, että edulliset menee helposti rikki, mutta käytössä testattuja yläkoululaisen kestäviä välineitä ollaan koettu myös löytää. Eli jos ne kestää yläkoululaisen käsittelyä, niin ne kestää melkein mitä vaan. Se on ollut niin kuin ajatus. Nyt mitä olen itse käyttänyt tänä syksynä ja hyvin paljon tällaisia avoimia tehtävänantoja. Eli käytännössä ihan yksinkertaisesti voidaan ottaa fysiikan lelu, antaa se oppilaalle ja tehtäväanto yksinkertaisesti selvitä, miten tämä toimii ja mistä tässä voisi olla kyse. Ja näissä välineissä on se yhdistävä tekijä, että jokaisessa lelussa on joku mielenkiintoinen fysiikan ilmiö. Ei välttämättä kovin helppo. Aika monimutkaistakin fysiikkaa ja se oikeasti saa miettimään. Aika monet opettajatkin. Ja toivottavasti monet teistäkin täällä tänään. No hyvä. Projektissa ollaan tähän mennessä, eli nyt ollaan muutama vuosi tehty aiheen tiimoilta töitä ja käytännössä lähti siitä liikkeelle, että Mikko oli opettajavaihdossa Fulbright opena USAssa ja siellä teki töitä sen eteen, että löytää mielestään ne parhaat välineet. Sitten niitä testattiin, jonkin verran testasitte USAssa ja sitten testattiin Suomessa käytännössä toissa vuonna erilaisia leluja. Hyvin koitettiin saada aika kattavasti välineitä eri osa-alueilta ja sitten todettiin, että jos väline on sellainen, että se menee testikäytössä rikki, niin sellainen otetaan, sitä ei oteta pakettiin mukaan. Ja sitten toisaalta se oli ehkä syy, että muutamia sellaisia meidän mielestä aika hyviä leluja jouduttiin rajaamaan pois. Eli ei ihan sutta ja sekundaa. Laitan tästä kiertämään. Joo. Kiertämään nämä matskut, voitteen katsoa, mitä siinä on. Eli valittiin parhaat ja koottiin niistä paketit. Ja ollaan tehty tällainen oppimateriaali, tai käytännössä noin nyt on yläkoulun kirja erityisesti on opettajamateriaalia enemmänkin. Ja lukion kirjassa ehkä hieman erilainen näkökulma. Eli joo, siellä lähestytään aina jotakin tiettyä ilmiötä. Esimerkiksi vaikka noste lähestytään monelta eri kantilta ilmiöpohjaisen ajattelun kautta, että oppilas ensin miettii, pohtii, saa jonkun näkökulman, sitten ottaa toisen näkökulman ja pikkuhiljaa rakentaa itse sen ajatuksen siitä, että mitä se noste on. Ja mun mielestä toimii ihan hyvin. Oppilaat itse rakentaa sen mallin ja silloin se jää vähän paremmin päähän kuin se, että opettaja kertoo, että näin se asia on. Ja sitten yleensä on hyvä mahdollisuus siihen, että se unohtuu se asia, jos se annetaan valmiiksi pureskeltuna pakettina oppilaille. No sitten kirjat saatiin julkaistua viime vuoden joulukuussa, eli vajaa vuosi sitten. Ja välineet on ollut sitä pitien myynnissä. Ne on Suomessa ottanut aika hyvin, on otettu vastaan. Ja tämän paketin tiimoilta saatiin myös kutsu tuonne USAan esittelemään meidän työn tuloksia ja keskustelemaan mahdollisesti jatkosta. Mikko kävi viime syksynä myös Intiassa, eikö se vuosi sitten ole? Joo, vuosi sitten. Ja sieltä on tullut nyt sen jälkeen jonkun verran kutsuja, joista on joutunut kieltäytymään, kun ei aika riitä vain. Eli sen jälkeen, no viime kesänä esimerkiksi tavattiin Marylandin yliopiston professori Matthew Bobrovsky, joka esitteli meille hänen varastossaan oli 1600 fysiikan demonstraatiota ja siellä oli kolme suomalaista fysiikan opettajaa oli äärettömän innoissaan niin kuin pikkupoikien lelukaupassa ja sieltä sitten jäi haaviinkin aika hyvin, että no sitten ollaan myös kehitelty ihan uusia juttuja ja sanotaan voiman ja momentin tutkimiseen, palataan niihin vähän päästä. Ja me käytetään näistä nimitystä puulelut, eli ne on meidän ideasta kehitetty, valmistettu Suomessa Juvalla. Ja vähän ollaan pohdittu jo seuraavaakin pakettia, sitten, että miten se sitten ajoittuu ja mihin se sijoittuu, niin se on sitten toinen juttu. No niin, sitten selitykset vähemmälle ja sitten ruvetaan tekemään. Näin.
Joo, aloitetaan paineesta, eikö? Aloitetaan paineesta. Joo, tässä on tämmöinen esimerkki siitä, että minkälaisia voimia paine voi saada aikaiseksi. Tässä on, tämän nimi on alipainematto. Laitan tähän tuolille sen, nostan tuolin ilmaan, lasken alas, nostan pois. Ja sen jälkeen oppilaat saa kokeilla. Saa itse testata, että miten sitä nyt meni, mikä siinä oli se juttu, miten se nousee ilmaan, miten se toimii. Ja sitten kun tarpeeksi ollaan mietitty, niin kysytään, että kuinka suuren massan tämmöisellä matolla voi nostaa. Veikatkaa. Paljonko teoriassa pystyy? Teoriassa. Käyttö ei tietenkään ole ihan sama asia, mutta teoriassa. Eli jos oletetaan, että tuonne koko maton alle saadaan pieni tyhjiö aikaan, niin massa on niinkin suuri kuin 700 kilogrammaa. Joka tuntuu ihan uskomattomalta, mutta kertoo hyvin siitä, että kuinka suuria voimia paineeseen liittyy. Tähän ilmanpaineeseen, missä me ollaan, niin siihen liittyy niin suuria voimia. Sitä ei tule monesti ajatella. No sitten tässä on toinen paineeseen liittyvä. Mielestäni yksi parhaista. Eli yksinkertaisimmillaan tämä on lasikuula, jonka pohjassa on reikä ja siellä sisällä on ilmapallo. Ja demonstraatiosuoritus, eli valmistelu meni sillä tavalla, että mä otin tämän tästä pöydältä ja demo on valmisteltu ja se on valmis. Sitten suoritetaan se. Puhalletaan palloon ilmaa, laitetaan tulppakin pohjaan. Ja nyt kun katsot sisään, niin näet suoraan, siellä on ihan avointa tilaa. Voidaan ottaa vaikka kynä tuosta ja työntää se tuonne ilmapallon sisälle. Ihan tässä kohtaa aina oppilaita tulee ajatus, että ope laitetaan sinne savua tai laitetaan sinne vettä. Ja niinhän me sitten aina tehdään. Ja sitten kun korkin nykäisee pois, niin vesi lentää komeessa kaaressa pois. Mutta tälläkin pystytään hyvin helposti havainnollistamaan painetta, paineeseen liittyviä käsitteitä. Mikä saa pysymään ilmapallon muodossaan? Mikä merkitys tällä korkilla on? Pystyykö tänne ilmapalloon puhaltamaan, jos korkki on kiinni? Miksi ei pysty? Eli yleensä päästään aika hyviin keskusteluihin. Puhutaan sitten palloiluhalleista, mitkä on tuolla kuplahalle ja niin edespäin. Niin ihan hyvää pohjaa tällaiseen. No sitten lämpöön liittyvä demo yksi tässä on tämmöiset levyt. Ja nyt mä tarviin yhden vapaaehtoisen tänne. Tuletko? Mä laitan kaksi jääpalaa tänne kahdelle levylle. Ja sun pitää kertoa mulle, että kumpi noista levyistä on lämpimämpi. Älä koske. Seuraat, että kumpi noista levyistä on lämpimämpi. No toisella alkaa sulaminen välittömästi, toisessa ei ole juurikaan tapahtunut. Eli tämä on varmasti sitten lämpimämpi aluste. Okei, nyt sun pitää testata se, laita sormi kummallekin levylle ja kerro, kumpiko niistä levyistä on lämpimämpi. Ja nyt ilme on se, mitä kannattaa seurata. Kumpi oli lämpimämpi? No ei ollut lämpimämpi toi. Eli siis tämä oli lämpimämpi? No niin. Ja tuossa sulaa jää? Niin. Kyllä, näin käy. Joo. No nyt tämä herättää varmaan mielenkiinnon. Osaatko selittää? Ei tarvi selittää, mutta tämä perustuu lämmön johtumiseen. Tässä käytetään magiaa. Tämä tulee aika usein vastaan että magiaa, mutta näissä levyissä toinen näistä on metallia, vaikka ne näyttää samanlaisilta. Toinen on tämmöinen muovikappale, mikä edistää hyvin lämmön johtumista. Toinen johtaa hyvin lämpöä. Ja silloin se lämpö siirtyy sieltä levyistä siihen jääpalaan. Ja niin kuin huomataan, tuo toinen jääpala on sulanut. Toi sulaa pikkasen nopeammin kuin paistinpannulla paistaisi.
tuo jääpala. Ja tuo toinen säilyy niin kauan, varmaan tämän tunnin ajan tuossa ihan jääpala. Joo, hyvä, kiitos. Kiitos. Ja. Sitten katsotaan yksi näistä meidän niin sanotusti uusista jutuista. Eli no vähän, demopöytä on vähän matala tällä hetkellä, mutta se ei tässä kohtaa nyt haittaa. Eli kaikki tietää, miten polkupyörä toimii. Eli idea on se, että kun pyöritetään, poljetaan, niin polkupyörästä eteenpäin pyörittämällä. Fillari kulkee tietenkin eteenpäin ja kun pyöritetään taaksepäin, niin se kulkee taaksepäin. Sitten tähän polkupyörän polkimeen laitetaan se polkupyörä tähän asentoon, että poljin on tuossa alhaalla. Mä laitan tähän narun. Ja kun mä laitan narun tuonne polkupyörän polkimeen, näin, ja vedän taaksepäin, niin teidän tehtävä on kertoa mulle, että mihin suuntaan se pyörä lähtee. Vedän taaksepäin narusta, mihin suuntaan lähtee pyörä. Ja nyt otetaan ihan äänestys. Joko se lähtee eteenpäin, taaksepäin tai pysyy paikalla. Kenen mielestä se lähtee eteenpäin? Kenen mielestä taaksepäin? Kenen mielestä pysyy paikallaan? Sitten on vielä yksi, että kukaan ei ymmärtänyt kysymystä. Okay. Nyt mä vedän tästä taaksepäin, niin polkupyörähän lähtee tietenkin taakse. Se olisi aika erikoista, jos mulla olisi joku kappale, mä vetäisin narusta tänne päin ja se lähtisi tuonne. Joo. No sitten otetaan, halutaan vähän lisää tehoa polkemiseen, niin pidennetään hiukan tuota meidän pedaalia. Ja toistetaan sama juttu. Laitetaan se edelleen tähän samaan asentoon. Pikkasen mennään tuohon reunalle, mutta otan täältä polkimesta kiinni ja vedän taaksepäin, niin mihin suuntaan lähtee pyörä. Käsi ylös eteenpäin. Käsi ylös taaksepäin. Pysyy paikallaan. Okei. Katsotaan, mä vedän tästä polkimesta. Niin edelleen mennään taaksepäin. Mutta jos tähän saadaan tarpeeksi kitkaa, niin otetaanpa uudestaan. Laitetaan se tuohon. Ja sitten laitetaan se polkupyörä tähän. Mä teen sillä tavalla, että mä työnnän tuosta polkimesta. Niin saadaan se onnistua niin, että painan täältä eteenpäin. Niin kuin huomaatte, pientä kehittelyä vielä on laitteista, ne pysyy kunnossa. Täältä painan eteenpäin tai taaksepäin, niin polkupyörä liikkuu eteenpäin. Tästä taaksepäin polkupyörä liittyy eteenpäin. No, mikä tässä toimii sitten selityksenä, niin on se, että silloin kun momentti on tarpeeksi suuri, momentti saa sen pyörän pyörimään johonkin tiettyyn suuntaan. Jos momentti saa sen pyörän pyörimään näin päin, silloin se polkupyörä liikkuu eteenpäin. Jos momentti sen pyörittää näin päin, niin silloin se liikkuu taaksepäin. Okei, otas vielä yksi. Eikö totta? Yksi nopea. Eli tässä meillä on vaaka. Ja nyt vaaka toimii näin. Mä laitan toiselle puolelle tämmöisen punnuksen. Ja mitä tapahtuu? Okei, hyvä.
Sitten mä tasapainotan vaan näin. Eli samanlainen massa sinne toiselle puolelle. Eli se on nyt tasapainossa. Ja nyt mä siirrän tämän toisen punnuksen tänne. Mitä tapahtuu? Edelleen vaaka toimii niin kuin pitää. Tällä punnuksen siirtämisellä ei ole merkitystä tähän kappaleen pyörimisakseli, mikä on tässä, niin sen momentti. Hyvä. Hyvä. Meidän aika alkaa olla varmasti täysi. Se olisi muutama... Koska tämä paino, mikä laitetaan tähän kaudelle, on tuettu täältä alareunasta tähän pystyakselille, niin silloin kun tähän laitetaan paino, yksi paino, silloin tämä massa saa tähän pyörimisakselille, joka on tässä kiinni, tämä paino saa tämän pyörimisakseliin kohdistuu momentti, joka vääntää sen vaan tähän. Okei. Jos mä siirrän sen punnuksen tänne, niin se ei muuta sitä tilannetta yhtään. Tässä pystyakselilla on edelleen kiinni sama massa, joka saa aikaan saman momentin tähän pyörimisakseliin. Se ei riipu siitä, että mihin kohtaan tässä vaaka-akselilla mä laitan ton massan. Se aiheuttaa ihan saman momentin tälle pyörimiseksi. Hyvä. Okei. Okay. Yes. Hyvä. Me kiitämme ja olemme avoimia keskustelulle. Joo, täällä onkin heti ensimmäinen kysymys odottamassa. Mahdottoman innostavaa katsoa näitä. Mä siis kun jäin muistelemaan omaa fysiikan tuntejani yläasteella, niin siellä oli semmoinen aina legenda, että nyt kun menet kasiluokalle, niin silloin tulee jossain vaiheessa tunti, jolloin tulee eteen opettaja antaa grafiittisauvan, ja sitten on joku turkki, ja sitten kun sitä hieroo, niin sitten tulee sähköä, ja sitten pystyy katsomaan, miten ihokarvat nousevat. Ja sitten sitä odotti, että milloin se tulee, ja sitten se lopulta tuli sieltä. Nyt olisi ihan todella hienoa, että teillä on huomattavasti enemmän nyt käytössä tämmöisiä havainnollisia välineitä. Oletan, että teidän mielipiteenne jo näin alustavasti, mutta erilaiset tiedekeskukset voi rakentaa ihan eri resursseilla ja tosi hienoja ja näyttäviä juttuja. On puhuttu Mikkeli Heurekan vaihtoehdosta, niin minkälainen mielipide teillä tähän on ja millaisia mahdollisuuksia näette siinä? Että jos Mikkelin tulee tiedekeskus, se olisi todella hieno juttu. Ja mun mielestä sitten, jos semmoinen tiedekeskus sinne saadaan, niin siellä olisi aika hyvä olla sitten tämmöinen opetukseen keskittyvä yksikkö, missä sitten nuoret oppilaat tai ryhmät voisivat käydä tutustumassa erilaisiin kiinnostaviin kohteisiin. Kyllä mä ainakin oppilaita sinne veisin mahdollisimman paljon. Juuri näin. Joo. Pakko tarttua tuohon sun esimerkkiin tästä karvasta ja sauvasta. Meillä on siihenkin on lelu. Eli tämä toimii ihan samalla periaatteella kuin se sun ihokarva esimerkki. Eli käytännössä siinä demossa oli varmasti kyse sähkövarauksesta ja tässä on ihan yhtä lailla. Eli muutetaan sitä varausta sillä tavalla, että me pystytään tavallaan taikasauvamaisesti käyttämään tätä. Jedin voimia. Niin, vaikka niin. Hyvä. Hienoa, tosi hienoa. Toinen kysymys, kun nykyisin on aika paljon erilaisia TV-ohjelmia, missä tehdään erilaisia demoja. Ne on, olkoon myytimurteissa on ja paljon monissa muissakin. Ja ainakin kotona on nähnyt, että lapset, nuoret niitä katselee, niin näkyykö se myös tunneilla tämä innostus, mitä TV-ohjelmista välittyy? Ainakin omasta puolestani yläkouluopettajana voin sanoa, että kyllä näkyy. Ja minulla itsellä on fysiikan kemian valinnaiskurssi yläkoulussa, mitä vedän. Ja me ollaan muun muassa myytinmurtajista on ollut hyviä jaksoja, missä ollaan katsottu pätkä videolta
poimittu sieltä tarvittavat tiedot, mitä me pystytään sitten hyödyntämään siellä tunneilla. Lasketaan esimerkiksi jotain rotkon ylihyppyä ja muuta. Eli tavallaan sieltä saa aika hyviä tarttumapintoja. Ja usein välituntivalvonnoissa tai muuten käytävillä kävellessään oppilaiden kanssa tulee keskusteltua edellisen päivän myytinmurtajat jaksosta, että mitä siellä on tapahtunut ja miksi. Ja ne on omasta näkökulmasta ainakin niin hieno juttu. Kyllä aika useasti tulee kommentti, että tuo oli myytinmurtajissa, mitä me tehdään ihan omillekin tunneilla. Saara kysyy verkosta. Annatteko oppilaille kokeellisia kotitehtäviä? Millaisia ne voisivat olla? Ja sitten kiinnostaa, että mitä tarvikkeita tuohon taikasauvaan tarvitsee? Tarvikkeista tuohon taikasauvaan, niin sitä ei ehkä itse kannata lähteä tekemään. Se on Van de Graaffin generaattori, mikä se on pienoiskoossa. Kokeellisista kotitehtävistä varsinaisesti tehdään aika paljon, tai mä teen lukiossa aika paljon kokeellisia töitä tunnilla. Ja sitten kokeessa on aina yksi kokeellinen tehtävä. Ja Jukka varmaan antaa jonkun verran myös kokeellisia. Joo. Alakoulussa erityisesti, nyt itse en tänä vuonna opeta alakoulussa fysiikkaa ja kemiaa, mutta alakoulun opettajat käyttää jonkin verran sitä, että he antaa kotitehtäviksi kokeellisia tehtäviä. Yläkoulun puolella, jos puhutaan esimerkiksi sähköopista, niin en uskaltaisi antaa. Tietysti paristoillahan voisi tehdä, mutta ajatellaan, että välineet on sellaisia, mitkä löytyy kotoa. Kemiassa ehkä enemmänkin. Voidaan pohtia esimerkiksi, voidaan valmistaa leivijauheesta ja etikkahaposta tai etikasta pieniä palosammuttimia ja muuta, mutta en muista fysiikasta antaneeni juuri kotitehtäviä. Jonkun verran. Joo, leivinjauheet oli meilläkin joskus kovassa käytössä. Pommeja niistä kyllä tehtiin. Eli kun ottaa tämmöisen kindermunan sisällä olevan sen muovikuoren ja leivinjauhet ja ravistusta, niin hyvin lentää. Joo, samasta ideasta juuri kyse. Hiilidioksidi. Ja oliko muita kysymyksiä yleisöltä tai verkosta? Mulla oli itsellä ihan yksi semmoinen käytännön kysymys, kun teillä oli nyt noin paketit on tavallaan koottuna kirjoiksi, että siitä saa ainakin näkee heti, että mitä kaikkea voisi ottaa. Mutta sitten itse nuo konkreettiset välineet, niin onko niitä myytävänä paketteina vai pitääkö ne tilata eri paikoista? Aina pakettina tulee sitten kun tilaa koko paketti, ja laskentaväline on se, joka Helsingissä myy tätä pakettia. Joo, eli pakettiin kuuluu aina kirja ja sitten kuuluu, siihen yläkoulun pakettiin kuuluu 35 erilaista välinettä ja lukion paketissa välineet taisi olla 55. Ja tämä on mietitty semmoisessa kokonaisuudeksi, että se kaikki, kun tilataan, niin kaikki tarvittava tulee sinne paikalle. Että ei tarvitse sitten lähteä kauppaan ostamaan erillisiä tuotteita, vaan kaikki tulee samassa paketissa. Joo, eli näitähän voisi vaikka kotikäyttöönkin tilailla. Joo, jos ei muita kysymyksiä tule, niin suurkiitos Mikolle ja Jukalle näistä fysiikan leluista. Kiitos.